On siis voittanut pesäpallon miesten Suomen mestaruuden 45 vuoden tauon jälkeen. Vimpeli kaatoi Kouvolan loppuottelusarjassa voitoin 3-1. 4. kamppailu ratkesi Jere Dahlströmin läpilyöntiin toisella jaksolla. Kouvola oli eiliseen tapaan selkä seinää vasten, mutta alussa peli kulkee. Yleisöä on Saarikentällä vähemmän kuin viikko sitten ja taustoissa on tilaa. Saku Kapanen iskee kolmospuolelta läpi, Henri Puputti syöksyy rohkeasti perään, mutta kolmostilanne syntyy. Toni Kohonen käyttää tilaisuuden hyödykseen mailan varressa, Harri Yrttiaho kotiin ja Kouvola johtoon. Sitten syttyy Vimpelin sisäpeli. Ensin Jere Dahlström lyö ja palloajoista hakenut Puputti juoksee kotiin. Tilanne 1-1. Heti perään toinen jokeri Janne Mäkelä lyö väliin ja Antti Kuusisto villitsee Saarikentän yleisön. Avausjakso päättyy kuitenkin lopulta tasan 2-2. Kouvolan tärkeän tasoituksen näpäyttää Ismo Ankkuri ja pitkällä-jalkainen Saku Kapanen kiiruhtaa kotiin. Vimpelin toisen jakson aloituksessa on jo mestaruusainesta. Peli kulkee ja ensin Dahlström kotiuttaa Puputin 1-0. Sitten Timo Rantatorikko näyttää kapteenina esimerkkiä. Komea lyönti väliin ja Antti Kuusisto juoksee kotiin. Kotiyleisö odottaa jo mestaruusjuhlia. Mestaruus ratkeaakin Vimpelin toisessa sisävuorossa. Ajo lähtö ja Jere Dahlström täräyttää upeasti kakkospuolelta läpi. Tuloksena kunnaria 3 juoksua. Loistava suoritus kauden tärkeimmällä hetkellä kotiyleisön edessä. Loppu on lähinnä pelailua, Kouvola ei tästä nouse. Jakso Vimpelille murskalukemin 7-0 ja koko ottelu 1-0. Vimpeli vie finaalisarjan voitoin 3-1 ja juhlii 45 vuoden tauon jälkeen pesäpallon Suomen mestaruutta. Reilun 3000 asukkaan kunnassa mestaruutta todistaa Saarikentällä yli 4400 katselijaa. Kouvolan on viime vuoden tapaan tyytyminen hopeaan. No kyllä se ratkesi siihen, että eilen pelattiin huonosti, niin opiteltiin läksyt siitä ja sisukkaasti vaan yritettiin peruspeliä ja sitten Jere veti viimeisen naulan arkkuun, että ei siinä oikeastaan mitään poppakonstia ollut, että sisukkuus. Vimpelin voitto aloitti pohjanmaalaisessa pitäjässä melkoisen kansanjuhlan. Saarikentän tunnelmassa oli mukana myös mestareita lähes 50 vuoden takaa. Mestaruuden tänään ratkettua Vimpelin vedollisen historian 3. kerran pääsivät tunteet täysin valloilleen heti mestaruuden ratkettua. Nyt 45 vuoden odotus sai täyttymyksensä ja Vimpelissä varmuudella juhlintaa riittää tästä eteenpäin useita päiviä. Tunteet nousivat pintaan varmaan myös tämän juhlinnan keskellä vuoden 1965 vedon silloisilla mestareilla. Mikko Peltola mitalien lisäksi saalisti myös lyöjä kuninkuuden vuonna 1968. Hemmetin iloinen, tasainen, erittäin kovaa työtä tekevä ja loistava henkinen. Toimitsijan tehtävissä kuluttajan paikalta löytyy Kari Lakaniemi, joka tuuletteli mestarina myös 45 vuotta sitten. No 45 vuotta sitten en niin tarkoin muista niitä juhlintoja, mutta aivan varmaan on, että näin kovaa juhlintaa ei kyllä silloin ollut. Tänä vuonna täällä on ollut aivan fanaattinen kotiyleisö. No olet myös Vimpelin kunnanvaltuuston puheenjohtaja. Millaiset juhlat ovat tulossa? No kansalaisjuhla tulee jossakin vaiheessa. Yleinen kahvitilaisuus, jossa myös kunta palkitsee pelaajat omalla tavallaan.